Hei Pode ja tervetuloa takaisin Voiselaan. Tiesitkö Jukka, että jääkiekko, niin sen lisäksi, että se on urheilu, niin se on nykyisin myös aika vahvasti yritystoiminta. Tiesin. No mä en taas tiennyt. Mulle tuli ihan aika kovana yllätyksenä. Se, niin sä mietit, että esimerkiksi NHL:ssä niin ne on joukkoja, että ne on ihan talkoo poimimia. No niin, mä oon käsittänyt. Mutta mulle tuli oikeasti vähän puskista, että TPS eli Turun palloseura, niin siellä on YT-neuvottelut. Kyllä, sieltä valmentaja sai kenkää jo niin kuin huoneen suoritusten perusteella, Hannu Virta, mutta ne pamautti YT:t käyntiin. Mutta mä mietin sitten, kun mä oon käsittänyt, että YT-neuvottelut tarkoittaa sitä, että siellä esimerkiksi pohditaan, että voidaanko niin kuin uudelleen sijoittaa jollain tavalla johonkin muihin tehtäviin. Mietin vaan, että miten toi toimii jääkiekossa, että onko sinne tarkoitus, että esimerkiksi maalivahti sijoitetaan huoltajan tehtäviin ja mahdollisesti sitten huoltaja Jartsa siirretään ykköskentän sentteriksi. niin silleen, että kun Raipe laittaa luistimia, niin johtaja tulee ottaa, että Raipe, sä et tarvii nyt luistimia, että susta tulee huoltaja, että sä et mene kentälle ollenkaan. Niinpä. En mä tiedä, saadaanko tollain baleetti kuntoon, mutta ehkä ne viisaat herrat tietää paremmin. No ne tietää paremmin, mutta nyt joka tapauksessa me mennään Helsingin jäähalliin. Siellä on nimittäin käynnissä Suomi-Ruotsi jääkiekkomaaottelu ja paikalla on meidän reporteri Timo Susi. Suomen-Ruotsi maaottelussa toinen erä päättyy juuri, tilanne Ruotsille 3-2. Suomen joukkueen ylimääräinen hyökkääjä Jussi Suvanto, luuletko, että valmentaja tekee vielä kolmanteen erään ketjuvaihdoksia? Siis ketjuvaihdoksia? Minkä takia? No, jos se ollaan tappiolla kuitenkin, että jos siitä olisi jotain hyötyä. No mutta siis eihän me täällä mitään polkupyöriä huoleta. Ei tässä ole yksinkertaisesti edes aikaa semmoisia hommia, että me ruvettaisiin täällä nyt kenenkään ketjuja vaihtamaan. Se on pelikesken. Aivan, joo. Kiitos. Katsotaan tähän väliin top 100 jääkoneet, slaidit.